niin paljon uutta. Joo, ne on kivoja. Niitä voi heitellä sitten sinne mereen, kun tulee kohta meillä yöni. Metsästetään haita yöaikaan. Eikö se ole turvallista? Se kuulostaa turvalliselta. En mä nyt totakaan termiä käyttäis. Oliko sulla jotain välkkyä ideaa tehostamaan tätä metsästystoimintaa, kun tästä ei hirveen pitkälti uskalla mennä tai kehtaa mennä, kun tänne vähän niinku hukkuu? Millä sä sait sen? Tuossa on koraalia, näetä sen hyvän. Niin, mutta millä sä sait sen siitä? Vasaralla. Jaa. Yleensä kaikki irtoaa vasaralla, niin se on aika... Pitäisikö meidän tehdä joku taistelusuunnitelma, niin kuin sanoitkin? Meinaa silleen, että... Tehtäis siltaa vähän tähän. Onko se turvallista, että joku tippuu, niin kuolee? Tietysti se on turvallista. Miksei se olisi turvallista? Kyllä sehän nyt kuitenkin aika korkealta pääsee takaspäin, kun Pitäis olla tuo... Onko sulla yhtään matskua, vois tehdä siltaa siihen vähän? Puuta. Puuta? Onko mulla puuta? Paskat, mulla on mitään puuta. No en mennä olla boneilla tai yhtään. No. Paitsi jos niitäkin tarvii jossakin. No sit mä ehkä tarviin niitä, mut sit mulla ei oo niitä, että kyynel. Siisti. Hei, muuta se plataaks ja tee plattaa. Kato, voi ampua läpi. Ah. Perkele. Missä täällä mukaan mitään haita on? Oh, siellä on rapu. Ei mua ne hait siellä lähtökohtaisesti huolestuttaukkaa. Tähän noin. Vaan se, että hyvinkin todennäköinen hukkuminen, kun sinne lähtee säätämään. Joo, se kyllä voi olla. Ups. Jaha. Reallokoin tätä meren vettä näköjään. Perhana, mulla on flipperi. Joten tehdään silleen, että... I'm on it. Ai! Harmi, kun mulla ei ole sulle flipperi. Tää on kätevä. Häh, perkele, täällä on arkku. On mut aika syvällä. Täällä mitään haita oo. Täällä on zombeja. Mäpäs löysin sulle flipperi tätä VL:ta. Ups. Tähän on tuosta tuommoinen. Aika näppärä, kun pistät sen tonne accessoriisiin. Uii. Ootas kyllä tää... Ai, saako täällä tätä medusa? Ei oo pitkä. Klaustikki. Ah, siisti. Tää voiskin viskoa vähän sinne. Pitäisikö meidän tähän hengitysasema sinne? Mihin? Tuolla hiekalla. Tee pois. No mitä hiekalla kivelle?
tää haittais coveri täällä. Jospa kävis hengittää tässä. Niin, meitsikin vähän rupes tappelemaan tossa. Tää onkin itseasiassa ihan jännää olla täällä vielä kuolemassa. Muun muassa. Among other things. Joo, mutta ei tänne ilman flipperiä oo mitään asiaa. Ai! Shit! Platalle! Fuck you! Katos. Turhan vaikee otus ollu. No ei. Ei sillä ollu tosiaan 200, mutta sehän teki aika kivasti sulle vahinko. 27. Tai mikä tähän niin paljon kuin tuo jo. Kyllähän ne tuolla dungeonissa, dungeonin ötöt teki aina. Ja toinen. Mä tykkään olla täällä, kun täällä on happe. Jaa vaan, että tämmönen paikka täällä. Otas nyt saada se vitun hengittelyasema sinne. No on tähän nyt 100 vuotta. Niin, meni jo. Niin. Aha. Hai, jos et huomannu. Joo, huomasin. Saatan kuolla. Todennäköisesti kuolenkin. Perkele. Mä en ole edes lähellä. Niin. Kuulinko avun kutsun? Eikä sulla mikään hätä täällä ole? Ei tässä sille. Niin paha. Paljonko jäi energiaa? Siis mulla oli, mä söin yhden healthin, niin mulla oli varmaan jotain 20 äsken. Ja vähän vaan tuota. No, klossikit on kyllä käteviä. Ah, kentän reuna. Ei se niin kaukana näköjään ookka. Ei enää liiku. Kamera, mä hukun. Joo. Ai, kato. Hai. Hui hai. Hulluna tekee. Home improvement. Mitäs muuta tää? Tortsia, vauvii. Aha. Niin kun miärrystä enemmän se, että hukut vai se, että tuo zombi saa sut hukkumaan. Kyllä se on vähän niinku näitten kahden kombinaatio, mikä mä sanoisin. Niin, niin, että kun kumpikaan, niin sitä hyvää. Niin. Joo, siinä on kentän reuna. Joo, tää flipperi on kyllä ihan paras. Jees, mennäänkö tonne kämpille katsoa sitä klothieriä? Saisi siltä vaikka silinterihatu ostettua. Huh? What? Niin, että mennäänkö sinne meidän kämpälle ja kahtoo, että onko se klothieri siellä, niin ostais vaikka silinterihatu, jos sais. Fine by me. Ah, hui hai. Problem? Ei. Härsyttää tää vaan. God damn shark. No, mulla on sentään 4 sharkfinia, kai niistä nyt jotain voit. Ah.
Huomasitko siekin? Mitä? Ei hyppää ihan niin korkealle tällä hetkellä. Kun ei oo... Mie pistin tuon ilmapallon tilalle tuon flipperin. Aa. Jotain matkustamisvälineitä nää kyllä sais tehdä. Mm. Teleportti, minkä vois itselleen rakentaa, on ihan jees. Tai sit on Magic Mirror, että vois valkkaa, että minne. Niin, että vähän niinku suurin piirtein. Niin. Kun sen niinku tarvis silleen rikko pelin fiilistä mitenkään. Enempää kuin mitä toi Magic Mirror tekee. Täällä on muuten sitä perhanan kasvia, no joo. No, perkule. No nää kaktukset on hauskoja. Jep. Sä et tommoista niinku tähtien keräilystä perusta. Sua manat täytä. Mulla on inventaario täynnä pikemminkin. Niin, mut siis tota... Etenkin jos sä tehdä tähdille tilaa. Nää. Mulla on 7 dörtti. Ne vei kaiken tilaa. Ai. Eikö sulla ole vieläkään manat täysissä? Hehehe, kun en mä tarvinnut manaa. Paljon sulla on? 80. Paljon siinä on maksimi? 200. Siinä on vähän arvelinkin. Mulla on ollut 200 jo pitkään. Jees, lähdetäänkö me seilaan? No mennäis miten pitkälti? Kämpille. Sitä pitäisikö täältä ottaa vähän tätä taukkaa pois? Nee. Mä en tarvi, mulla on kaikkea kivaa mukana. Hyvä outpostihan se on siinä. Metsästysmaja. Tuolla on tommonen... Mikä se nyt oli? Waterleaf. Joku perhanan vesilehti. Semmonen. Niin, eihän tätä matkaa ollutkaan kuin ihan perkeleesti. Niin. Tasan. Ai. Okei, nää kaktukset on hieman perhana ärsyttäviä. Hieman ihan vitun. Niin. En tää nyt onnistu oikein sensuroimaan sitä. Tää on taas semmonen leikattava tässä. Joo, tässä kyllä menee aika kuin iltamissa. No voi hemmetti, mikäs vuori tässä on. Siis mä en tunne pääse. Ivy Whippi hoitaa. Ai niinku mulla on sitä paitsi noin... Heitin noin bootsit tossa sivuun, kun otin ton flipperin käyttöön. Jos nyt menis tää matkan teko vähän vauhdikkaammin. No kyllä se itseasiassa nopeutuu. Kun se nopeuttaa sitä perusnopeutta, niin se on... Tekee itseasiassa eroa.